Siellä sä oot. Mikä sulla kesti? Anteeksi. Ovi ei mennä koneella kiinni. Okei. Voitko sä nyt vihdoin kertoa, miksi sä muutat? No siis mä muutan siksi, koska toi iskä sai paremman työpaikan ja äitikin löysi sieltä työpaikan sieltä mun uudesta paikkakunnalta. Se on joku Pet Shop City. Pet Shop City. Niin, Pet Shop City. Niin se löysi sieltä uuden työpaikan. Ja mun on muutettava mukana. Mä en todellakaan halunnut muuttaa. Mut Onni ei vaan taida tajuta sitä. No juu, ei todellakaan. Se oli ihan hirveän raivana, kun se kertoi mulle, että sä muutat. Niin kuin, että tosi raivana. No joo, mä tiedän, mutta en mä tätä halunnut. Mä uskon sua. Hyvä. Mut niin kuin, joo, mä lähden aamulla. Okei, millä sä meet? Mun autolla. Joo. Nelli tulee varmaan paikalle. Saaks mäkin tulla? Okei. Niin mut joo. Nähdään sit huomenna. Joo, moikka. Mä taidan lähteä. Joo, mä menen takas nukkumaan. Moikka. Moikka. Ja ehkä munkin olisi parasta mennä vaan nukkumaan. Aamulla mä sitten lähden.